Tomi Maano ja Kuopion palloseurasta terve. Futis on iso osa elämääni. Se ei kuitenkaan kestä ikuisesti. Futisuran aikana opiskelu on tärkeä ja järkevä panostus tulevaisuuteen. Siksi olen valinnut Savonian. Valitse sinäkin. KuPS FC Lahti 03 ja tässä on Henri Toivomäki keskikenttäpelaajan vierellä. Otetaan Henrin kommentit ensin tähän pelistä. Miten näet tämän pelin? Me pelattiin hyvin siinä alku, liikutettiin palloa ja pystyttiin vapaana ja miehet liikkuivat. Sitten oli hetken vähän sellainen hiljaisempi vaihe, että se ei pysynyt ihan se sama drive, mutta että kokonaisvaltaisesti kun katsoo peliin, niin se oli meiltä hyvä esitys. Niin, teidän alkukausi ei ollut mitenkään loistokas. Mitä tänään tehtiin sitten paremmin kuin aikaisemmin? No, ainakin maaleja. Se on iso syy ehkä ollut meillä, että minkä takia pelit on kääntynyt toiseen suuntaan, että ei olla tehty helpoistakaan paikoista. Niin, miten tuo kenttä nyt, hyvä kenttä, pelaava joukko, oliko sillä merkitystä teidän? Joo, kyllä se meidän vahvuus on kuitenkin siinä, että se pallo liikkuu ja että miehet on vapaana, niin se tuli tänään hyvin esiin, jos vertaa, että pelattaisiin huonon nurmella. Kun toi oli vielä kasteltu, niin se pallo liukui hyvin. Miten sinun tilastoja katto, niin 97 ottelua ja nyt taas maalitilastokin auta. Joo, toi taisi olla eka liigamaali. Vähän ilmaisiksi on se kaveri sen tarjosi siihen viivalle. Pienen tuurikin, kun autossa niin tuli. Kerrankin oli oikeassa paikassa oikeassa aikaan. Aika paljon sitä on kiusattu tosta, että siinä mielessä on elämä vähän helpottu. No niin, otetaan sitten kiitos Henri, älä lähde vielä pois. Tuomas Rannankari tässä nyt selvittää sitten keltapaitaisen joukkueen tilan, että mikä tänään meni vikaan? No se kun tietäis, niin niin kuin ehkä näkyy alussa pelissä, niin ei tule valmiita tänään ei, niin kuin antamaan sitä, mikä olisi pitänyt pystyä. Ja toinen puolenka sitten oli parempaa, mutta sitten se taas jostain syystä lässähti. Tässä on nyt jokaisella peli kahtomisen paikka. Niin, ei tästä auta kuin mennä eteenpäin. Niin, vireystila ei ollut hyvä, mutta onko väsymys vai henkisellä puolella? Vai joku kombinaatio näistä? No, ei turha siihen väsymykseen ole. Niin kuin vedota, että se on kaikilla ihan sama. Et Lahti on ihan yhtä väsynyt kuin mekin. Ei ole niin kuin mitään tekoa siitä, että se on nyt jossain muualla. Okei, otetaan sitten lehdistön kysymyksiä pelaajille. Ellei tule niin hyvää kotimatkaa ja syömään pelaajat. Kiitos. Ja aloitetaan Toni Korkeakunnas. Ensimmäinen vierasvoitto taisi tulla nytten. Miten kommentoit päivän peliä? No, hyvin tasapainoinen, loistava esitys mun mielestä. Ei ole niin kuin, paljon puhuttu, että meillä on ollut niin kuin maalinteko-ongelmaa. Meillä on pelistä toiseen luotu enemmän paikkoja kuin vastustaja ja on ollut vähän tahmeita tuon viimeistelyn kanssa. Mutta tänään oli mun valmentajauran helpoin tehtävä valmistaa joukkue peliin. Meillä oli ihan katastrofaalinen edellinen kotiottelu, että lauottiinko me yli 20 kertaa eikä mistään. Ja mun ei tarvinnut tuolla kopissa niin kuin kyllä kannustaa eikä tarvinnut juurikaan valmistaa. Joukko oli niin kuin tänään päättänyt, niistä näki pelaajat, oli pelaajien peli. Pelaajat oli, mun niin kuin ottelupalaveri oli hyvin lyhyt, koska ne puhui kaiken mitä mun tarvii puhua. Et se oli, näki joukkoista, että me oltiin todella hyvin latautuneita ja meillä on ollut paljon epäonneja ja kaiken näköistä sattunut. Välillä ei tiedetä, että pelataanko kun ollaan maailmalla ja muuta. Et on ollut erikoinen kevät. Ja pojista näki, niin kun mä kopissa olin, mä sanoin, että eihän mun tarvitse sanoa mitään. Se näkyy, että se ei jäänyt se puhina koppiin, vaan se oli pelissä alusta asti, niin se oli ihan täysin meidän peli. Mä oon todella ylpeä ja iloinen noiden poikien puolesta. Tämä oli niin kuin pelaajien voitto ihan täydellisesti. Että mä sain vaan katsoa ja nauttia. Niin, eikö taktisella puolella mitään sitten aikaisempiin peliin mitään uutta kehitetty? No tietysti se, niin kuin tässä vähän viitattiin siihen, että on eri pelata hyvällä
tasaisella alustalla kuin tota, perunapellolla. Et totta kai me oltiin valmistautettu siihen, että meillä on hyvä alusta ja meillä on taitavia pelaajia. Ja tota, muun muassa KuPSin kasvattajakin siinä keskikentällä, jotka on aika taitavia pelaajia. Ja me pystyttiin hyödyntämään tänään meidän pelaajien taitoa. Että tota, oli siis sillä tavalla taktisesti valmistautunut tähän peliin. Mutta kaiken kaikkiaan niin tämä oli ihan täysin pelaajien niin kuin päätös ja voittaa tämä peli. Että se oli, mulla ei koskaan ollut tosiaan niin helppoa tehtävää pelin valmistamisessa. Niin miten tuosta pelaajien kierrätyksestä olette aika paljon vaihtanut kokoonpanoa? Onko sillä nyt vaikutusta tämmöiseen vireystilaan sitten sinun mielestä? No varmasti on, ja meillä on Eurocupin pelejä tulossa, että meillä jatkuu tämä rumba. Että tota, mähän olisin hullu, jos mähän kierrättäisiin. Että siitäkin tietysti aina välillä on, kun ei ole voitettu, niin aika paljon tullut kiitosta tuolta Turulta ja Torilta. Että vääriä päätöksiä on tehty, mutta se kuuluu tähän bisnekseen. Mutta että totta kai mulla eka kertaa on niin kuin omalla valmentajauralla sellainen tilanne, että jos nyt ajattelee, että tänään esimerkiksi niin kuin brasilialaiset Motta ja Rafael ei pelannut ollenkaan ja pystyttiin tekemään kolme hyvää vaihtoa, että me pystytään pelistä toiseen kierrättämään, että meillä on aina niitä tuoreita jalkoja ja päitä tuota pelistä toiseen, että kyllä mä uskon, että se pitkässä juoksussa rupeaa kääntymään meille tähän tyyliin. Niin kyllä tuo vaihtopelaaja penkki aika vahva on, kun tästä katsoo tätä listaa. Annetaan sitten mikki tuonne Marko Rapaa Rajaanmäelle. Miten sä kommentoit peliä KuPSin osalta nyt? No pelillisesti niin pelin taso ja vauhti alkaa putoamaan koko ajan, mutta tota, no, nyt Lahdella on ihan sama, että Sumen sanoi, että Lahtia, me ollaan niin samassa tilanteessa fyysisesti ja pelillisesti, että me ollaan sama määrä pelattu pelejä ja Lahdella oli selkeästi se tahtotila paljon isompi kuin mitä meillä. Ja se on se, mitä Tume sanoi, mitä mä tuolla KuPSissa sanoin, että kyllä pelaajan pitää vähän katsoa peiliä siinä mielessä, että näihin peleihin pitää pystyä valmistautumaan, pystyä latautumaan, ja jos on kaiken sen tehnyt, niin sitten tota, meidän pitää treenata kovempaa tai muuttaa jotain systeemejä. Jos ei ole tehnyt, niin kannattaa miettiä sitä sitten, että miksi tekee tätä ammatiksi. Tämä on hemmetin hieno työ ja duuni tehdä tuota pelaajana tai valmentajana. Ja nyt meillä on pojilla se tutkikselun paikka ja mun valmentajana pitää keskustella jätkien kanssa, tota, niin, että se valmistautuminen pitää olla sitä luokkaa, että olla valmiina Veikkausliigapeliin, koska Lahti oli selkeästi edellisen vastoinkäymisen jälkeen niin herätettynä. Oli itse eilen yhtiökokouksessa ja sitten myöskin puhumassa muille kuopiolaisille ihmisille. Ja tämä on semmoinen, mitä me esitettiin, niin ei se ainakaan liity siihen, mitä mä olen puhumassa ja mitä mä haluan ja mitä mä aion tehdä täällä Kuopiossa. Ja nyt mietiskellään tässä pari päivää ja työnteko jatkuu ja pojat tietää, että hiat kääritään ja töitä on aika paljon edessä, jos esitys on tollainen. Mun mielestä on vähän huono, että kotona niin siellä oli oikeastaan Pennanen, joka ainoastaan oikeastaan rupesi niin kuin tosissaan niin kuin piiskaamaan. Jos ei peli kulje, niin sitten pitää tehdä töitä ja sitä me ei tehty ja se ei ole sellainen kuin KuPSissa kuuluu pelata. Meillä on tuolla paljon vapaaehtoistyöntekijöitä tekemässä järjestäisiä matseja. Tämä on tärkeä asia KuPSille, tämä koko yhteisö ja nämä pelit. Jos sä pistät keltaisen paidan päälle, niin se pitää kyllä näyttää aivan eriltä kuin tuolla kentällä näytti. Ja mä lupaan, että mä korjaan sen. Katsotaan loukkaantumistilanne, että mitenkä Hakkoa Sirpilatsi, mitä heille kuuluu? No siellä on, no, Lahdella on nyt vähän se eri tilanne, niillä ei ole nyt, Lagerblumi oli vissiin ainoastaan pois, mutta paljon noita on kolmoja, mutta kyllä mä tiedän, että siellä Lahdenkin pojat pelasivat Mustelmilla, ettei se, ei niiden taakse mennä. Siellä on tarpeeksi hyviä pelaajia oli valittavissa ja meillä on, kiitos seuraavalle, meillä on tarpeeksi pelaajia, kaikki valmiina, mitä tehdään vaan töitä enemmän. Niin Helsingin reissu tehdään nyt, tullaan takaisin kotiin nukkumaan, ettei jää sinne Helsinkiin. Joo, mennään Helsinki on semmoinen matka, että kun ollaan katsottu, että ajellaan sitä siinä, että ei jäädä. Meillä on maanantai Helsingin IFK Soneralla ja sitten meillä on perjantai HJK siellä Soneralla ja KuPS menee sinne ja KuPS näyttää eriltä kuin tänään täällä ja siitä tota noin, niin sitten tätä ei saa aina takaisin, tätä juttua, mutta maanantai ja perjantai niin ollaan valmiita. Silloin tarvitsee. No ei. Mun mielestä tämä menee niin päin, että tehdään töitä ja pistää hommat kulkemaan ja se on niin kuin yksinkertaisesti semmoinen niin kuin uhominen ja kertominen ei se mistään kokoisi. Mennään tekemään töitä ja sitten katsotaan maanantaina. Onko kysymyksiä? Rapakka kysyisi, onko mietitty muita kärkivaihtoehtoja kuin mitä nyt on nähty? Koska pitkä aika on ollut ilman pelitilanne maalia. Siellä on koitettu toistaiseksi. Mun mielestä se oli Saku Savolainen, Jokki Mosvold, siellä on Chibuike käynyt, siellä on Sirpi Laatse käynyt, Adu.
nyt ei äkkiä tule mieleen, koitetaanko jotain muuta vielä. Miten se Margitsin tilanne oli tänään poissa, mikä hän ei ole? Pieniä ja kolhuja, ei vakavaa, oli kolmen takia. Kaikki ketkä oli sivussa, oli kolhujen takia poissa. Luuletko, että Irakli pelaa jo maanantaina? Vaikeat sano. Ei ollut tänään pelikykyinen ja nyt nämä pariksi seuraava päivä ratkaisee aika paljon. Ne on semmoiset kolhu, millä pystyy jossain vaiheessa pelata, onko se sitten viikko vai kolme päivää, niin sitä on vaikea arvioida. Kokeilu vielä sellainen kysymys, että miten suuri vaikutus oli tuolla kotitappiolla Ropsia vastaan, että teit 4 vaihtoa tänään? Joo, siinä edellisessä pelissä tein 6 vaihtoa. Että kyllä me niin tästä taas, kun pelataan, kun mä sanoin, että olen myöskin kiitollinen seuraajoudelle, että meillä on tämmöinen roosteri, että me pystytään pyörittämään. Mutta kyllä se isompi merkitys oli tänään, että pojista niin huomui se tahto. Että meillä on ollut tosi paljon vastoinkäyminen ja toi oli niin farssi toi viime peli. Että ei me saatu niinku kantamalla kappaloa maaliin ja kaveri vielä ainoasta tilanteesta vajalla teki. Että mä uskon, että se oli hyvin sisuntunut ja pakko me, niinku sanoa, että Petri Pasanen oli tänään niinku päällikkö tuolla kopissa ja oli tänään kentällä. Semmoinen Petri Pasanen, minkä mä uskon, että me tullaan näkemään jatkossakin. Että hän oli tänään selkeä johtaja ja oli isossa roolissa tänään. Sytytti pojat ja niin kopissa kuin kentällä. Kentä paras tuli vielä vaihdosta pelissä. Ilmeisesti oli silläkin näköhaluja tällä teidän seiskalla. Shala, joo, kyllä. Kyllä se oli aika tyytymätön, kun ei ollut avauskokoonpanossa. Näin siihen pitää reagoida. Nyt mulla on aika vaikea pitää sitä pois. Että niin. Näin tämän pitää mennä. Että näin pitää reagoida silloin, kun joo. Saa sen mahdollisuuden. Se oli loistava sisääntulo. Kiitoksia. Kiitos ja hyvää kotiin.